how to eat your KFC today? Eat fried chicken? Ain't nobody you. Mm-hmm. Mun pitää näyttää teille meidän backkari, mikä on aika pieni, mutta sitten täällä on joku tämmönen hullu. Täti Marjatta. Marja Poppanen from hell. Mihinkin kauppakassi sulla on? Itse asiassa makee, mutta tää tolleen niinku yllätä. Niin, Marja Poppanen tulee sateenvarjoon sitten ei pieni hetki. Go down, medicine, go down. Kiitos.